We had some problems last year at the Roskilde bringing the beer to the area. So what we have been doing now, we have been inventing this amazing beer canoe. Perkele! Ja saatana! Vittu kuukausien työ, paskana tää homma! Eli tätä pitää muokata myös, vai mitä? No on se vähän liian pieni mun kädellä. Tähän näin aidan luokse. Nyt jumalauta, kuunnelkaa. Oh, joo. Joo. No sano mulle, toista mun perässä, mitä me teemme? Kippis. Kippis vaan. What the fuck? Varo. Noniin. Isti. Homma paketissa. Kaikki valmiina ensimmäistä koeammusta varten. Jätkät valmiiksi. Noniin. Suoja. Jännä saatana! Käsittämätön juttu! Mitä sä vaikka sä... Äijä tai telkis mieli! Ota vähän bissee! Ota vähän bissee! Hei jumalauta, Danu! Anna mennä! Come on, Jami, me oltiin ylös!